Maanantaina me nähtiin paljon punaista markkinassa. Me nähtiin Helsingin pörssin yleisindeksin laskevan 2 prosenttia. Me nähtiin monien osakkeiden menevän alaspäin. Kryptot meni alaspäin, jenkeis menti alaspäin, Kiinas menti alaspäin. Ja silloin mä keskustelin tästä kiinalaisesta rakennusyhtiöstä nimeltä Evergrande, joka on ihan järkyttävän isoissa veloissa, jonka takia koko maailmassa olla nyt vähän varpaillaan siitä, että mitä tulee tapahtumaan. Maanantain jälkeen toi tilanne on elänyt jonkin verran, ja mun olisi tarkoitus tässä, nyt käydä vähän läpi sitä tilannetta, missä me nyt ollaan, miltä näyttää tulevaisuuden kannalta ja tuleeko tämä vaikuttamaan markkinoille samalla tavalla kuin maanantaina. Koska tuon maanantain jälkeenhän me noustiin tiistai, keskiviikko ja torstai ylöspäin Helsingin pörssissä, jengeissä noustiin ylöspäin, mutta tänään perjantaina Helsingin pörssin yleisindeksi on taas lähtenyt laskuun ja tässä kuvaushetkellä me ollaan 1,37 prosenttia miinuksella. Ja jengessä on nyt myös alkanut ennakkokaupankäynti, eli parin tunnin päästä siellä aukeaa pörssi, mutta siellä nähdään nyt jo merkkejä siitä, että pörssi tulee tänään olemaan punaisella. Siellä on esimerkiksi S&P 500-indeksin futurit on puoli prosenttia miinuksella tällä hetkellä. Ja samaan aikaan kryptoissa esimerkiksi Bitcoin tuli viimeisen parin tunnin aikana pari tuhatta dollaria alaspäin. Ja mä aion tehdä muuten kryptoista erillisen videon, eli jos kiinnostaa tietää, että mitä tuolla kryptomarkkinassa nyt tapahtuu ja mitä mä odotan, että niin siellä tulee tapahtumaan lähiaikoina ja vähän kiinnostaa uutisia sieltä, niin kryptomarkkinasta tulee tänään kanssa videota. Mutta sitten lähdetään keskustelemaan siitä, että mitä siellä Evergrandin tilanteessa nyt on sitten tapahtunut tämän viikon aikana. Maanantain jälkeen, kun me keskustelimme tästä Evergrandista, niin Evergrandin osake on tullut ylöspäin, mutta nyt perjantaina me nähtiin taas 11 prosentin lasku Evergrandin osakkeessa, kun Kiina osakemarkkina oli auki. Ja se, minkä takia siellä ollaan nähty vähän tuommoista positiivista meininkiä, esimerkiksi just Evergrandin osakkeen kanssa, mutta paljon enemmän myös niin kuin muissa osakkeissa, ylipäätään Kiina osakemarkkina on tällä viikolla maanantain jälkeen, niin ollut vähän positiivisemmalla mielellä, paitsi tänä perjantaina. Ja se johtuu siitä, että Kiinan valtio on pumpannut Kiinan pankeille paljon lisää rahaa. Eli sinne on tämän viikon aikana tullut noin 70 miljardia dollaria lisää pankeille rahaa. Ja tämä on tietenkin nostanut ihmisissä ajatuksia siitä, että Kiinan valtio ei anna Evergrandin mennä konkurssiin, vaan ne tulee just auttamaan ja on sen takia tulostanut lisää rahaa. Mutta mitä tietoja sieltä ollaan saatu tästä tilanteesta, niin Kiinan valtion taholta ollaan erilaisille pankeille, erilaisille näille yrityksille, mitkä on tällä alalla, niin lähetetty viestejä siitä, että kannattaa varautua, että tämä tilanne tulee menemään vielä tosi paljon pahemmaksi. Eli Kiinan taholta on tullut lähinnä semmoista informaatiota, että Evergrindia ei tulla pelastamaan tästä katastrofista. Eli konkurssi tai jonkinnäköiset uudelleenjärjestely siinä firmassa näyttää todella todennäköiseltä. Eli voi olla, että siellä lähdetään nyt sitten myymään osia siitä firmasta ja sitten se firma ei todellakaan tule olemaan samanlainen kuin mitä se tällä hetkellä on. Toisena merkkinä siitä, että Kiina on tullut apuun tässä asiassa, niin on se, että tällä viikolla Evergrandilla tuli maksettavaksi ää, niiden lainakirjojen korkoja. Ja Evergrandeilla oli tulossa, oliko se keskiviikkona, niin juoneissa eli Kiinan valuutassa näitä korkomaksuja, niin yli 36 miljoonaa dollaria. Ja näistä tuli ilmoitusta sitten taas tuolta suunnalta, että nämä juon maksut on sovittu niiden velkojen kanssa. Tästä ei tullut mitään sen tarkempaa tietoa, että miten tämä on hoidettu, onko sovittu, että maksetaan myöhemmin, maksetaanko jossain eri hyödykkeessä kuin rahassa, tai jotain muuta, mutta tuli ilmoitusta, että nämä juon maksut on hoidettu, ja siitä ei, niinku tarvi, ei tarvi jännittää sitä, että me ei tultaisi maksamaan näitä. Mutta tämän lisäksi torstaina tuli lainakirjojen korkojen maksuja dollarimääräisenä. Yli 80 miljoonaa oli maksettavana just noista dollarivelkakirjoista, ja Wall Street Journalin mukaan näitä ei ole maksettu. Ja tämä uutinen näyttää nyt myös sit vaikuttaneen taas pörssikursseihin. Eli siis näyttää vahvasti siltä, että Kiinan valtio on lähtenyt sopimaan niitä erilaisia velkajuttuja, mitä Evergrandilla on maksettavana, niin kiinalaisten velkojen kanssa, ja on siellä Kiinan päässä saanut hoidettua näitä asioita, Tietenkin koska esimerkiksi suurin osa niistä pankeista, millä Evergrande on velkaa, on valtioomisteisia, niin siinä kohtaa valtio voi vaan olla, että no, älkää nyt pyytäkö niiltä sitä rahaa, tai Kiinan valtio työntää niillä vähän lisää rahaa niistä miljardeista, mitkä ne oli tällä viikolla tulostanut. Mutta sitten taas Kiinan ulkopuolelle näitä velkavastuita ei ole hoidettu. Toki näissä on 30 päivän aika, minkä sisällä niiden pitää maksaa ennen kuin velkojat voi ilmoittaa, että näitä velkavastuuta ei ole hoidettu. Tässä on siis 30 päivää oikeastaan vielä aikaa ennen kuin me nähdään, että jättääkö Evergrande oikeasti kokonaan maksamatta nämä. Mutta toisaalta ensi viikolla on lisää miljoonia, mitkä täytyisi maksaa. Eli tällä hetkellä näyttää just siltä, että Kiinan valtio yrittää minimoida sen vahingon siellä Kiinassa ja sitten taas antaa Evergrandin olla esimerkkinä muille samanlaisille yrityksille Kiinassa ja antaa Evergrandin myös sit tuhoutua niiden omien päätöstensä mukana. Ja tämä vaikutus tosiaan tällä hetkellä sit muualla maailmassa niin näkyy siinä, että on paljon epävarmuutta markkinassa, Epävarmuusmarkkinasta voi tulla siitä, että esimerkiksi ne, keiden pitäisi saada tältä firmalta jotain näitä velkavastuita, ne niin on lähtenyt myymään omia muita omistuksia, jotta pystyy sitten taas hoitaa omaa bisnestään. Tai sitten ne kiinalaiset yhtiöt, jotka joutuu tästä ongelmiin näiden velkojen takia, ne niin on lähtenyt myymään sitten myös esimerkiksi jenkkiyrityksiä, koska kiinalaisilla tahoilla on tosi paljon omistuksia myös muualla maailmassa. Eli siinä kohtaa se näkyy sitten myös muualla maailmassa pörsseissä, kun nämä henkilöt lähtee myymään. Mut Eniten oikeasti tämä vaikuttaa just ulkopuolisiin pörsseihin ja markkinoihin, vaan sillä tavalla, että meillä on muutenkin jo jännitystä paljon markkinassa. Meillä on ollut paljon otsikoita viime viikkoina siitä, että ensinnäkin miten inflaatio tulee muuttumaan tässä seuraavien kuukausien aikana. Jenkeissä on todella kovaa inflaatiota ja siellä keskuspankki pitää kiinni siitä, että tämä inflaatio on vain hetkellistä. Ja se jää nähtäväksi, että kui hetkellistä se on, mutta se on yksi peloista, että se ei olisi hetkellistä. Ja sitten lisäksi me ollaan nähty niin pitkää taas nousua markkinassa, on niin kuin periaatteessa jo aikakin saada korjausliikettä markkinaan. Kaikki isot indeksit on all time high huipuissa ollut. Ja on niin perinteisesti esimerkiksi SP 500-indeksi, niin tekee isomman korjausliikkeen. 18 kuukauden välein. Eli sama aikaa, kun me odotetaan jo semmoista isompaa korjausliikettä, niin sitten tulee tämmöisiä uutisia, mitkä sitten pistää vähän vauhtia markkinaan. Ja sitten taas, mikä oli jännittävä nähdä maanantaina, kun maanantaina oli tämmöinen isompi korjausliikepäivä, niin silloin sitten taas se lähdettiin ostamaan se dippi tosi nopeasti. Ja sitten me nähtiin just tiistai, keskiviikko ja torstai todella vahvaa nousua. Eli siis rahaa markkinalla on tosi paljon. Ihmisillä, firmoilla, sijoittajilla on tosi paljon rahaa, on tosi paljon mahdollisuuksia ostaa sitä dippiä, mutta se tosiaan jää nähtäväksi, että kuinka paljon sitä rahaa sitten taas löytyy, kun me lähdetään seuraavan kerran menemään alaspäin. Tuleeko se sitten silloin enemmän jännitystä siihen, että me vedetäänkin sitten jyrkempi kurvi alaspäin? Mutta sitten mä haluaisin nostaa vielä esille tuota Evergrandin tilannetta vähän pidemmässä mittakaavassa, koska mä en ehkä puhunut tuossa ensimmäisessä videossa niin paljon siitä, että millainen tämä Kiinan asuntomarkkina ylipäätään on. Eli siis Kiinassaan asuntomarkkina on viimeisten monen, monen, monen vuoden aikana, niin on vetänyt ihan tolkutonta vauhtia ylöspäin. Siellä on hinnat noussut viimeisten muutaman vuoden aikana ihan niin kuin monta sataa prosenttia. Siellä on velka siellä Markkinassa, niin ihan jär, järkyttävää, että niin kuin niinku esimerkkinä tämä Evergrande, jolla se yli 300 miljardia velkoja. Ja Kiinassa siis tosiaan toi asuntomarkkinat on se, mihin ihmiset siellä sijoittaa. Siellä on nähty jo monta vuotta sitä, että, että jos sä ostat jonkun asunnon jostain isosta kaupungista, ostat jonkun ison asuin asuintalon, voi ostaa tai ihan mitä vaan, niin kun sä ostat se jostain noista isoista kaupungeista, ihan sama vaikka siellä ei edes asuisi itse, niin sä tiedät, että sä saat myytyä sen tulevaisuudessa paremmalla hinnalla. Ja tätä tietenkin on sitten taas juoksuttanut eteenpäin se, että siellä on annettu velkaa tosi paljon. Tämä kasvu on jatkunut jo tosi pitkään, ja siitä on tosi paljon aiemmin puhuttu, että tämä ei ole kestävällä pohjalla, tämä Kiinan asuntomarkkina. Ja siellä esimerkiksi on siis paljon kaikkia tornitaloja, mitkä on ihan tyhjillään, ja sitten siellä rakennetaan uusia tornitaloja siihen viereen. Ja tässä esimerkiksi just Evergrande on yhtenä hyvänä esimerkkinä, joka tekee sitä, että niillä on ihan törkeästi velkaa. Ne on kerännyt sitä velkaa pankeilta, ne on kerännyt sitä yksityisiltä sijoittajilta, ne on kerännyt sitä asunnon ostajilta. Siellä tehdään paljon sitä, että ihmiset maksaa etukäteen jonkun talon tai jonkun asunnon. Siellä tehdään paljon sitä, että ihmiset maksaa asunnon etukäteen, jo ennen kuin sitä ollaan edes aloitettu rakentamaan, niin ihmiset maksaa kokonaan sen. Eli ne ottaa pankit lainaa, jotta ne voi maksaa, no tässä tapauksessa esimerkiksi Evergrandille, sen koko asunnon, sitten Evergrand ottaa tämän rahan ja sitten taas sijoittaa sen toiseen projektiin ja sitten ne rupeaa myöhemmin sit miettimään, että mistä ne saa rahat siihen projektiin, minkä kautta ne sai ne rahat. Eli siis ne on ottanut ihmisiltä rahaa vastaan, käyttänyt sen tänne, ja sitten ollut silleen, että no mietitään sit sitä projektia, sit kun on sen aika. Ja tän takia niillä on paljon siis velkoja, mitä vastaan niille ei sinänsä ole mitään. Wall Street Journalin mukaan Evergrande on myynyt yli 1,4 miljoonaa asuntoa, joiden arvo on yli 200 miljardia dollaria, joita ne ei ole vielä saanut valmiiksi. Ja tämä on just niinku esimerkkiä siitä, että kuinka paljon ne on kerännyt sitä rahaa etukäteen, ennen kuin ne olisi lähtenyt rakentaa sitä taloa, mihin sä oot sitten taas antanut sen rahan se, mikä mä lähden keskustelemaan tästä, niin on se, että viime vuoden lopussa, eli vuonna 2020 lopussa, kun Evergrandille tehtiin tilintarkastus, niin siellä tämä tilintarkastaja ja ylipäätään jotain näitä tyyppejä, jotka tekevät näitä tarkastuksia, niin ne ei ollut tehnyt mitään varoitusta siitä, että Evergrandeillä esimerkiksi on näin paljon velkaa, koska siinä kohtaa, jos firmalla on tosi paljon velkaa ja nähdään, että siellä on kysymysmerkkejä siitä, että miten tulevaisuudessa tämä firma tulee hoitamaan omat velkavastuunsa, se asia yleensä nostetaan esiin ja siitä sanotaan, että täällä on riski siitä, että Evergrande esimerkiksi ei pysty maksamaan joitain näistä veloistaan, mutta tätä asiaa on pehmentänyt just tämä Kiinan asuntomarkkina, se asuntomarkkina, missä velkaa on annettu ihan törkeästi, kaikille annetaan koko ajan velkaa, vaan joo joo, asuntomarkkina, ja ne ostetaan asuntoja, ja rakennetaan asuntoja, ja kehitetään niinku omaa talouttaan sillä, että rakennetaan vaan, ja rakennetaan, ja rakennetaan, ja myydään, ja hinnat nousee, nousee, ja nousee, ja se, mitä nämä tilintarkastajat, nämä ei ollut osannut arvata, on se, että tänä vuonna Kiinan hallinto toisit regulaatiota sitä vastaan, että kuinka paljon velkaa tämmöisellä yhtiöllä voi olla. Ja sen takia me ylipäätään ollaan tässä tilanteessa. Jos Kiinan valtio olisi antanut tämän tilanteen jatkuu samalla tavalla, että lainaa saa olla ihan törkeästi enemmän kuin se ei oikeasti edes on sitä omaa pääomaa, niin Evergrande olisi voinut ihan hyvin jatkaa samaa rataa vielä monta vuotta, ja tämä homma olisi vaan jatkanut kasvuaan, ja olisi vaan sitten räjähtänyt tosi paljon isommin silloin myöhemmin. Eli siis periaatteessa Kiinan valtio yrittää nyt vaan saada tämän oman asuntokuplansa silleen pehmeästi räjäytettyä periaatteessa. Eli siis ne reguloi sitä sillä, että velan määrä ei kasvaisi enää niin tuhottomasti, ja yrittää saada vähän rauhoitettua sitä markkinaa, että ehkä ihmiset siirtäisivät rahoja vähän muualle, ja tällä tavalla. Eli siis tässä on kyse tosi isoista asioista, ja joku mun mielestä tuolla Facebookin sijoituskerroryhmässä, mihin me ja jaoin tämän videon maanantaina, niin mainitsi just siitä, että tämä ei tosiaan ole se isoin ongelma, tämä Evergrande, vaan tämä on vain yksi niistä firmoista, ja yksi niistä asioista, mitkä nyt nousi esiin tästä ongelmasta. Että siellä on todella paljon samanlaisia juttuja, mitkä liittyy tähän samaan ongelmaan, ja on myös eri aloilla samanlaista ongelmaa. Asuntokupla on ehdottomasti Kiinassa se isoin ja ongelmallisin asia. Ja tämä ei tosiaan ole ongelma, vaan tämä on vaan yksi sen ongelman oireista periaatteessa. Mutta niin kuin mä sanoin, niin mä en usko, että tämä ongelma tulee niinku laajasti vaikuttamaan muiden maiden markkinoihin. Äh, Kiinalla on tosi suljettu talous siellä, niin kuin on jo nyt nähty, niin Kiinan valtio on lähtenyt auttamaan tätä tilannetta, vaikka ne itse sanoikin, että Evergrandea ei tulla pelastamaan, ja voi olla, että Evergrandia ei itsessään pelasteta, ja se tosiaan menee johonkin uudelleen järjestelyyn, mutta ylipäätään sitä markkinaa, niin Pehmennetään vaan sitä, että ei anneta tää nyt räjähtää sinne ja sitten kaikki menee pirstaleiksi, vaan annetaan nyt vähän rahaa sinne sitten taas taustalla, ilman että Kiinan valtio sinänsä suoraan sanoo, että no me pelastetaan tämä yritys. Ja tosiaan tää voi näkyä just epävarmuutena muualla maailmassa, niin kuin on näkynyt tähänkin mennessä, koska meillä on semmonen epävarma markkinatilanne muutenkin, me ollaan odotettu vahvasti, että me saadaan jotain isoa korjausliikettä, niin tämä voi olla yhtenä semmoisena asiana, mikä sitten pistää sen korjausliikkeen eteenpäin. Jos ihmiset nyt alkaa jännittämään liikaa sitä, että tulee isompi korjausliike, niin se yleensä johtaa siihen, että sijoittajat lähtee myymään niitä omia sijoituksiaan ja sitten niinku yrittää ajoittaa sen romahduksen ja sitten kun ihmiset lähtee myymään, niin sitten taas se vauhdittaa sitä alaspäin menevää suuntaa, ja sitten ihmiset lähtee myymään vielä lisää, ja lisää, ja lisää, ja sitten ollaankin isossa korjausliikkeessä. Eli siis esimerkiksi tämä juttu, niin ei varmasti ole se syy, minkä takia tulisi mitään isompaa korjausliikettä, mutta tämä voi olla yksi niistä syistä, minkä takia me lähdetään ajautumaan siihen suuntaan. Mutta niin kuin mä sanoin ton maanantain videon päätteeksi myös, niin korjausliikkeitä ei kannata jännittää, korjausliikkeet kuuluu markkinaan, niitä tulee. Niin kuin sanottu, niin aina silloin tällöin. Ja jos jännittää vielä, niin mä tosiaan linkkaan tähän loppuun videoon, missä mä keskustelen siitä, että mitä mä esimerkiksi itse on valmistautunut siihen, että tulee tämmöisiä korjausliikkeitä. Eli klikkaile ihmeessä tosta, siihen videoon, jos kiinnostaa tietää siitä aiheesta lisää. Mutta pistä tykkäysnappi pohjaan tuosta alta, jos tykkäsit tästä videosta. Pistä kanava tilaukseen, jos et sitä vielä tehnyt, ja me nähdään ensi videossa tyypit.